Olemme saapuneet tulikentälle tämän rummun kanssa, joka on seikkailut 10 vuotta eri puolilla maailmaa. Sampo pitää tehdä, sitä ei ole olemassa. Mikä on ollut alkusampo ehkä? Vuoden kierto ehkä. Kosminen rotaatiokone. Me emme tiedä mikä sampo on ollut. Mutta mistä se pitää tehdä? Se pitää tehdä ennusmerkeistä enteistä, kesäuuhen untuvasta, joutsenen kynän nenästä. Ja siitä pitää saada rikkautta. Että tämän paikan voisi pelastaa, tarvitaan ihmeellinen rahamylly johonkin nurkkaan. Joka nurkka. Tuolla on tulta tuviteltu, valkiaista vaputeltu. Päällä on taivosen yhdeksän, päällä on 6 kirjokannen. Kirpasi tuli kipuna, läpiman alan, kirpasi alueen järven. Alkasi halian hauin, siellä oli lohi punainen. Alkasi